Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Terve. Terve, terve. Terve, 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 terve. Terve, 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 terve. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. On niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt se on noin monta lasia niinku peräkkäin. Ei se järkevää ole, että... Mitä nyt niinku ihmisen homma on kyllä. Kun mahdollista. Lihavampi. Kun mahdollista. Lihavampi. Lihava. Joo. Uintia harrastan silloin tällöin, että... Joo. Kyllä. No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole. Ajattelis vetästä tämmösen 1,5 litraa tosta. Paksun letkun kautta. Me juodaan liikaa. Joo. Että sä oot tämmönen kokiksen juoja kaveri. Elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Ei oo kyllä tietoa. Ei oo kyllä. Lihava. Suppilo. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. Joo. Ei oo Lihava. suppilo. Ei oo tietoa. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Joo. Kyllä. Olli Hokkanen. Nyt kävi näin. Ne mustu. Ei mustu. Mustu. Ei mustu. Ei mustu. Kyllä. Ne mustu. Lihava. Olli Hokkanen, tällä kertaa kävi nyt näin. Lihava. Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksinkertaisesti pystynyt nielemään. Happopitoisuus tuli yllätyksenä, että kotona se ei näin hapokasta ole. Kyllä olen pystynyt, jos niin pullo on ollut pidempään auki ja on ollut lämpimämpää, niin kuin kotona se seisoo pöydällä, niin kyllä on. Lihava.